tulinen kastike. Kyllä, todellakin. Näitä on 2. 2 tulista 2. Okei. Ja näissä on japanilaisia merkkejä. Näkeekö Camista? No, silleen nätisti. Joo, näkee ihan ok. Täällä on japanilaisia merkkejä. Ja mitä mä tiedän tulisista kastikkeista, niin japanilaiset merkit ei koskaan tarkoita hyvää. Ja sitten toinen pullo on tämmönen, missä ei ole niinku mitään merkkejä. Mä en tiedä, mihin ne merkit hävisi. Niin, joo, kyllä, koska siinä varmaan jotain varoitusmerkkejä silleen, että 3 tippaa tätä ainetta silleen tappaa jonkun japanilaisen kylän. Might be. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Oot sä henkisesti valmis maistaa tämmöstä? Miten sitä nyt siis toimii? No, sanotaan näinpä. Sä maistat ensin tätä, ja sit sä maistat tätä. Eli aluksi japanilainen soossi ja sitten mysteerisoossi. Okei, mä tuun mukaan sunkaan tähän, koska musta tuntuu, että me tarvitaan vähän taukoa näiden välissä. Ja niinku... useammin tulee myös messi, joten me maistaa jokainen eka tätä yhtä. Vähän keskustellaan siitä, me halutaan tuntea, että mikä fire buff se on. Auttaako se sua? Musta tuntuu, että me ei haluta tuntea. Resistant. Yleisesti ottaen, niin oot sä niinku kovin herkkä tavallaan tulisuudelle, koska ihmisethän kokee tulisen ruoan esimerkiksi tosi eri tavalla. Sanotaan näinpä. Kerran mun vanha kämppis, niin silloin kun mä olin junnu, mä hengasin tosi paljon sen luona ja sen perheen luona. Joo. Ja sen faija teki kerran meille semmoista safkaa. Ja mä olin silleen, että kyllä mä kestän, tiedätkö? I got this. Mut hei. Se oli sun tulikoe Se toi mulle kanaa siihen ja kaikki oli silleen, kaikki siellä, koko perhe. Ota vähän vettä. Mä olin, en mä tarvii. Mut vesi ei auta. Vesi ei auta sitä. Mun mielestä toi on myth, että vesi niinku pahentaisi jotenkin. Mä oon jotenkin ymmärtänyt, että se pahentaisi. En mä tiedä. Mut Mythbusters, tiedätkö se ohjelma? Totta kai, joo. Ne testas sen. Ja siinä oli silleen, että se on vaan illuusio sun päässä, mitä kaikki kertoo toisilleen, että joo, vesi pahentaa. Ei siinä ole mitään, mikä niinku jotenkin aktivoisi sitä enemmän. Että siinä ei ole tommoista juttua. Että se ei niinku räjäytä sitä makua sun suussa ollenkaan. Nimenomaan. Okei, selvä. Vesi on vaan silleen, mutta toi voi olla, että se just luulo. Että kun sä oot sen oman vesi pahentaa, totta kai se pahentaa, kun sä ajattelet, että se pahentaa. Kyllä. Anyway. Mun mielestä me maistetaan joka ikinen yksi roundi tätä ykkössossia. Joo. Vähän keskustellaan siitä, millainen buff tulee, jos ei tule tarpeeksi, otetaan toka musta tuntuu, että mun piti vaan lisätä tuohon näin, että jos sä oot kerran silleen suht immuuni tälle, tai niinku jollain tapaa vaikka hyvää keskitasoa tämmöisessä tulisuuden kestävyydessä, mä voin sanoa, että mä en oo niinku ollenkaan. Mä joskus aikanaan Intissä jollain äijällä jostain pääkallosoossia. Sit se on, että ota tästä Lauri yksi, että tää niinku, this shit wakes you up. Toi on liikaa. Mut kuuntele, jos mä tuhoudun tästä, niin te saatte vetää FaceTime-korjani keskenään. Koska mä lähden... Dippaa sun kieli siihen. Koska oikeesti... Dipit. Vedit sä kaiken? En. Mä tuon sulle myös. Ota se lusikka. Onko ei tää niin paha. Lauri kävi. Ei tää paha. Oot sä elos, Lauri? Tuokaa tuuletin. Ja sit tää toinen äijä kävelee pois studiosta niinku. Niin. Et onks tää niinku... Musta tuntuu, että te ette ite maista, te vaan laitte mulle pelkästään. Mä testaan. Okei. Testaa. Tässä vettä. Kiitos. Okei. Kuka muka nauttii tästä? Oi. Onks paha? Ei, itse asiassa bro, meni vähän joku laittaa tätä sen ruokaa messiin, niinku vapaaehtoisesti. Voit sä katsoa, onko sun kamera täällä? Nyt tässä on, näkisiköhän jengi, että ota toinen kamera. Tämä on tää meitsi. Niin, tästä näkyy. Okay. Niin tää on tän verran tätä. Todistettavasti tää nyt menee. Okay. Onks toi se toinen? Eikö se ottanut sitä vielä? Ei, mä otin puolet ensin, mä otin toisen. No, mitä vitsiä sä täällä? Puolikkaat vetelet. Joo, kyllä tää potkaisee. Vähän, mutta ei tää on niin paha. Okei. Mäkin testaan. Mut mä luulen, että mun ei pitäisi aukoa päätä yhtään, koska tää niinku mysteeri potion, niin mä luulen, että tää oli just semmonen, että sä taktisesti rakensit tän maistelumenun sillä tavalla, että ensin tulee semmonen, että tää on mukavasti vähän tulinen, mut sun asteeko on mieto, ja sä saat tavallaan meidät siihen fiilikseen, että no, eihän tää olekaan niin paha silleen, että mä oletetaan pahempi. Sitten toi toinen on semmoinen death wish, ja sit me tuhoudutaan. Mä testaan tän nopea. Onks toi nyt se ensimmäinen? Mhm. No joo, siis tää on raffi. Kyllä se polttaa, niinku perkeleesti suussa.
Bro, tää käy puudutuksesta. Mun kuulee. Mä ymmärrän tän yskä. Mä voisin mennä hammaslääkäriin ottaa soossia mukavaa sinne. Vedät lusikalla sinne tätä naamariin. Sen jälkeen viisauden hampaan poista onnistuu ihan iisisti. Mä jotenkin arvostan tätä sun tyyliä siitä, että sä otit niinku omat lusikat näille. Et tiedätkö, kun maistellaan viiniä tai näin, niin yleensä niinku just siinä välissä huuhataan vähän niinku, suuta vedellä ja näin, että ne viinit ei just sekoitu keskenään ja totta kai tuodaan eri laseista ja muuta. Niin sä panostat tähän sun craftiin hienosti, että sä otit oman lusikan vielä tälle toiselle potionille. Joo, 100%. Mutta eihän me nyt vielä, siis annetaan hetki tämän vähän niinku tasottua suussa, ellei sulla ole tasottunut jo. No ihan ok, koska kyllä tää vähän kutkuttelee täällä vielä. No siis, Mut siis jotenkin mä aavistan pahaa, koska mun tunne on se, että tää ei voi olla näin helppoa. Niin kuin mä sanoin, huuda vaan vedellä vähän, niin se helpottaa. Se helpottaa. Mä jotenkin tällä hetkellä luota sun yhtään. Kaikki mitä sanot, niin mä teen silti. Mut se on se, niin kuin mä sanoin, se on se ajatus siitä, että se muka pahentaisi. Ei se nyt silleen, mä teen vähän. Kyllä vesi pahentaa. Miten se pahentaa? Mihin se perustat on? Siis ei se pahenna sitä, mutta vesi tekee sen, että se niinku se polttelu levii sun suuhun. Joo, on totta. Älytsä, mä tunnen sen poskista tällä hetkellä. Niin, se levii tänne, koska esimerkiksi nyt mä en ole vetänyt vettä, niin mä tunnen sen vaan tässä mun kielellä ja niinku kitalailla. Mutta jos mä vetäisin nyt vettä tähän näin ja porskuttelisin sitä suussa, niin sehän leviäisi niinku tänne oikein poskiin taakse, tiedäksä. Niin se siinä on. Mutta mun mielestä on niin, että oikeasti jos on tarpeeksi tulista ja syö niinku paljon, niin siihen voi siis kuolla ihan oikeasti. Siis ei varmaan näihin, toivottavasti. Mutta siis niinku, että jos sä vetäisit ton pullon tosta, niin ei sen hirveän terveellistä olisi. Mun mielestä porukkaa, niinku, kun Jenkeissä on kaikennäköisiä syö... Odotaanko info siitä, että kuka vetää ton pullon ykkösen? Ei oita. Okay. Mutta Jenkeissä on kaikennäköisiä niinku syömäkilpailuja, ja siellähän jengi just kuolee johonkin wings-syöntikilpailuun tai muuta. Niin ihan kun mun muistikuva sanoisi, että joku on kuollut johonkin, että on maisteltu vaikka tulisia semmosia chilejä esimerkiksi. Tai ei maisteltu, mutta niinku ollut syöntikilpailu, okei, kuinka monta sataa semmoista chiliä sä vedät putkeen. Siinä on, siellä on. Man dies. Damn. Kysykää mitä vaan multa, hei. Mä kerron. Kukaan ei edes kysynyt mitään, mutta kerro silti. Kukaan ei voi estää mua. Mitä tää kaveri on tehnyt? Joo. All right. Eli siis nyt valmis tähän uuteen? No en mä oo, mutta tehdään tätä silti. Hyvä. Mä toivon, että se on tulisempaa. Musta tuntuu, että sä tiedät, että tää on tulisempaa. Might be. Ja nyt otat se koko lusika. Ei. Siis mä otan sen silleen tähän maisteluun. Eli nyt täällä todistettavasti, laita uusi toinen kamera. Täällä on todistettavasti tämmönen, löytyy pienehkö määrä tämmöstä hivenen epäilyttävän ja uhkaavan näköistä sossia. Go for it. Otan pieni. So far so good. Perfect. Okei. Nyt se alkaa. Taistelu. Sä pystyt siihen. You can do it. Kuinka se pitäis voimistua? En mä tiedä, bro. En mä ottanut selvää. Okei, tähän tälleen. Mä otan kokonaan. Ota se kokonaan. Okei, tästä tulee hiki. What the hell is even that? Oot sä hengissä? On ihan ok. Mä keskityn. Ei näytä siltä, että sä oot kärsimässä. Uusbi, haluatko maistaa? Okei, jos nenä alkaa vuotaa vähän. Se on ihan ok. Jos sä kysyt jos mä saan valita, niin en mielellään. Kuule, laita useamman kunnan pommi nyt. Siis semmonen niinku, tiedätkö, aito pommi. Toinen. Joo, kyllä tää vähän, tiedätkö, se tuntuu. He left the show. Mitäs Usama? Mikä fiilis? Onks noin paha? No niitä hetkiä, kun mä mietin. Miks mä oon sun frendi? Just tämän takia. Uusia kokemuksia. Miten mä oon päätynyt tähän? Mitä valintoja mä oon tehnyt mun elämässä, että mä oon tullut tähän pisteeseen? Tiedätkö, mitä soosi tekee sulle? Tai sammuttaa sun lyhdyä. Mä testaan myös. Mut mun mielestä sä oot semmonen super seijan, että otat silleen kokonaisen lusikallisen, tiedätkö? Koko lusikka? Joo, koska siis sähän äsken kehuit, että sä oot pienestä pitää tottua syömään tulista. Hei, tee sitä for the views. Usama klippaa tää sit 200 katselukertaa. Noniin. Tarvitsin tän tähän viereen. Maistelukam.
Tää oikeesti näyttää pahalta. Oliks tää paha? No, kyllä se kikkasi vähän paremmin kuin tuo eka. Kyllä se kikkasi vähän paremmin. En mä nyt... Terhi. Vittu, ole hiljaa, saatana siellä, älä sekoita, vittu. Terhi, kaikki on selvä. Joo, this is the shit, jota mä söin silloin joskus. Tehdäänkö silleen? Oh my god. Tehdäänkö silleen, että otetaan yhdet lusikalliset ja tähän perään? Koita saa semmoinen pieni hiki päälle. Mulla on jo hiki, mutta ok. Siis Ines, 100 pinnaa. Tehdäänkö mega potion? Tehdään mixed potion. Ok, laita lusikka tohon alle. Fuck. Pistän tossa pöydän päällä, koska musta tuntuu, että Joo, ei tulla. tehdään mega potion. Ei. Saadaan mega potion, do it. Okei. Mut ota samaan aikaan. Ai vittu. Kyllä tästä nenä vähän vuotaa. Aivan. Joka paikkaan sattuu tällä hetkellä, ei toi ok. Mut nyt tässä on niinku, en mä tiedä näkyykö tuossa kamerasta, mutta nyt tässä on niinku, nyt on kunnon se. Usbi, hei, haluat sä myös? Oh my Ei god. kiitos. Mitä? Ei kiitos. No tehdään me tää, koska jonkun täytyy ohjata lähetystä. Oh my god! Cheers. Okei. No ei oo niin paha. Te pystytte. Joo. Tiedätkö, kun henkäsee ulos, tuntuu, että tulee tulta. Legit. Fire. Ei saatana. Bombokat! Nyt tää meni kurkkuun, tiiätsä. Joo, mä tiedän. Oliks hyvä idis? Ei ollut hyvä Toimii edes. silleen, että tää pieni määrä, jos sä otat ihan vähän, se jää tohon sun suun etuosaan. Ja se tavallaan, sä saat eristettyä sen kipupesäkkeen sinne. Ja kun sä otat isomman pommi, niin se lähtee menee sun kurkkuun pitkin ja sit se on Vesi niin auttaa. kokonaisvaltainen. Ei toi vesi ei auta, älä tee. Äijät, te otatte tän liian chillisti. Miettikää, kun te joudutte tänään käymään kakkoselle illalla. Ai, älä puhu tommosia. Millaista kirjoitusta se on? Ai vittu. Sit vasta jengi itkee. Mut siis, okei. Laurin Sattuu puhuu, mut silleen, en mä tiedä, kyllä tähän toisaalta voisi tottua silleen, että jos niinku, mä luulen, että tähän tottuisi siltä tavalla, että jos rupes vaan syömään tämmöstä safkaa, niin kyllä pikkuhiljaa sen tottuisi. Varmasti. Joo. Siis Oli tää paha, mutta tää ei ollut niin paha kuin mä luulin. Siis kyllä on huulet on ihan tunnottavaa Niin nyt. Ei ollut, että niinku muuttui silleen 6 sävyä diipimmäksi saman tien. Pitää laittaa nämä valot vähän eri asetuksille, kun jengi on ihan eri värisiä. Vähän Ai himmeämmältä. tee sulle punaisuus irti. Jengi näkee, kun kuumaa se oli. Noniin. Saadaanko me tää loppuun vielä? Saadaan. Pusketaanko? Pari henkäsyä. Pari henkäsyä. Mut siis Me ollaan pahoilla, me kaikkea katsojat. sitä joutuu tekemään oikeesti, mut... Okei. Tuntuu veitsiltä suus. Vähän niinku joo. Mut onko sulla mitään hajua, kun on Scoville asteikko, mikä kuvaa sitä, että kuinka tuli siinä on. Onko sulla mitään hajua, että kuinka monta esimerkiksi Scoville tää on? Sanotteko te ton nimen, niin mä voin katsoa nopeasti? Tässä lukee Anna mulle se pullo. Joo, Jonttu heittää sulle. Mutta yleensä näistä tosiaan lukee just se, että... Joo, se mä en muista, miten se Scoville meni, on se, mikä ratkaisee, että kuinka niinku... Niin kuin semmoinen normitsili on just joku vaikka, let's say 50. Joo. Sitten niitä on niitä soosseja, missä on just joku 100 000. Niin en mä tiedä, voisiko tää sitten olla vaikka joku 500, en mä tiedä. Joo. Jotain Kyllä tää menee ohi koko ajan. Kyllä tämä, joo. Niin enemmän. Ja mä sanoin, että toi vesi auttaa oikeesti. Joo. Kun sitä vähän purskuttaa suussa, se vie sitä pois. No, kiitos. Siis tääkin, kun siitä viime kertaisesta potionista, niin muistaakseni tuli Strenaa 25, ja olisikohan sitten tullut sitten Manaa 20. Jaa, Ja mä en tiedä, mitä tästä tuli. Siis Fire Resistance. Fire Resistance. Joo, ekas tulee Fire Resistance 25 pinnaa, toista 50 pinnaa, eli 75% meillä on nyt. Fire Resistance. Ihan tämmöisellä nopealla Google-haulla, niin 6200 Scoville Heat Unit. Saat sä jonkun semmosen, okei, ihan ok. Saat sä jonkun semmosen niinku vertailu, että mikä niinku... Mutta toi toinen on tulisempi.
Siis, Tää oli se miedompi niistä kahdesta. Siis mä voin sanoa ihan vertailun vuoksi, että on semmosia, että missä on miljoonia. Miljoonia. Joo, ja että se Scoville menee niinku yli miljoonaa. Eli me ollaan vaan lightweight. Mennään. Lightweight. Sanokaa joku tosi tulinen. En mä tiedä. Polttaa silti joka paikkaan. Joo, mutta okei, mutta siis toisaalta mä en ole koskaan silleen tälleen tsekannut, että otan tosi tulista ja sitten tietäisi, mikä se Scoville vaikka units-asteikko on. Ja tää oli mielenkiintoista nähdä silleen, että okei, about 5 tonnia tuntuu tämmöiseltä. No hei, mä heitän tän teille näytölle. Pure Evil 13 miljoonaa. Onko toi seuraava? Sanotaan, siis miettikää, niin jos tää oli sille, let's say, plus minus jotain niin 5 tonnia. Niin tuon niinku, eli 200 kertaa, mun matikka ei varmaan riitä tohon, mutta onko se 2000, jos mentäisiin vaikka 10 miljoonaa Scoville, niin onko se 2000 kertaa voimakkaampi kuin toi? Jotain, jos menee nollat, mutta kuitenkin, että niinku, se on silleen, että no joo, ei se ole paha, että se 10 miljoonaa tosta ne vaan, mutta sä otat niinku vaikka 5000 tai 10 000 kertaa voimakkaampaa kuin toi. Kyllä voisi sanoa, että se hittaa. No. Joo, siinä yli 2000 paikkeilla, 2000 kerran paikkeilla. Joo, 2000 kertaa voimakkaampaa, mieti. No se on aika raju. En tiedä, mitenköhän tuommoisessa valmistetaan. Niin kuin, varmaan jotenkin synteettisesti jossain laboratoriossa. Ainakin toi Pure... Hanskat ja suojapuvut. Joo, ainakin toi Pure Evil. Niin samalla niin, joku tekee sitä asuntovalmista. Saatana alakerrasta. Saatana alakerrasta. Tuolla yhden pullon kerran vuodessa. Tuossa ottakaa. Yläkerrasta tehdään meth ja alakerrasta tehdään Pure Evil kastike. Walter White kyllähän Pure Evil. Mä jäin. Se syntyy sen kemiallisen prosessin niin sivutuotteen. Se on niin overlift tai leftovers. Joo. Okay. Tää oli ihan hauska kokemus. Tää oli ihan hauska ja siis mä olin varautunut jotenkin siihen, että mä en pystyisi enää vetämään tätä jaksoa loppuun, mut hei, kyllä mä jonkun ansiomerkin saan tästä 6200 Scoville, hei. I got you, bro. Joo, ihan easy juttu. Easy. Mut mehän voidaan silleen, että ehkä tulevaisuudessa kun tehdään uusia, niin jos tehdään tämmösiä potioneita, niin mehän voidaan vaikka aina sille top-uppaa aina, että otetaan seuraavaksi vaikka 20 tonnia, sitten 30 tonnia. Skautaan missä kohtaa. Niin seuraajien mukaan. Joo. Niin 2000 seuraa 20 tonnia. Okei, totta. Tai sitten silleen suoraan viewsien mukaan. Et niin monta viewsia, kun tulee niin monta Scoville me otetaan. Joo, katsotaan.